Mikä se on? Jos käteen se. Noho, tähän näin. Noi. Onko sulla uusi liivi? Joo. Hieno peli. Mä löysin oikein hyvän ratkaisun syksyn mettäreissulle, kun löysin tommosen liivin, mihin saa puhelime laitettua tonne sisälle. Tulee tänne näin, niin sulle näytetään. Istu siihen. Istu. Istu. No. Messi ja maat. Istu siihen. No niin, tänne näin tulee. No niin. Tässä on tänne saa puhelime. Ja vaikka trackerin pistäis, mutta nyt mä laitan tässä tapauksessa. Mulla on ylimääräinen puhelin. Ja mä pistän sen tonne. Ja sitten mä löysin netistä semmosen kuin Mapitaare. Sovellus Google-kaupassa. Nyt tulee pientä mainosta tässä. Ja tarkoittaa suomeksi sitä, että jos menette nettiin katsomaan, niin menkää Mapitaaren sivulle. Se on karttasovellus, mikä mulla on itsellä Androidin puhelin, niin se käy siihen. Ja se toimii sillä tavalla, että mä pistän Androidin puhelimen tonne koiran selkäreppuun ja sovellus päälle. Ja sitten mä pistän omasta puhelimesta saman sovelluksen päälle. Ja siinä on semmoinen live-seuranta, niin pystyn seuraamaan maastokartoilta ihan maanmittauslaitoksen kartoilta, että missä koira kulkee. Saa nopeudet, sijainnit, vauhdit kaikki. Ja on oikeinkin hieno maastokartan latausmaksa 9,90. Ja käyttö maksaa 4,90 niiltä kuukausilta, kun käytät sitä palvelua. Jos et käytä, ei tarvi maksaa. Nyt ei tarvi hankkia mitään 500-600-700 koirapantoja kaulaan, kun lyödään vanha puhelin tonne ja sovellus siihen, mikä maksaa sen 29,90 ja 4,90 kuukaudessa. Niiltä kuukausilta, kun mettästelet koiran kanssa. Ja toimii sitten joka puolella ja siihen pystyy neljä koiraa tai ihmistä liittämään samaan. Ja niin oikein hieno sovellus. Toivon, että moni muukin ottaisi sen käyttöön. Mennään. Kartat on sitten ihan järkyttävän hyvät. Löytyy viimeisen päälle asianmukaiset systeemit ja kannattaa mennä tutustumaan, eli Mapitaare, sen kun kirjoittaa Googleen, niin sieltä löytyy todella hienot ja hyvät systeemit. Sieltä löytyy merikartat ja tiekartastot. Tiekartta ei maksa mitään ja se on ilmainen sovellus. Maastokartta maksaa, se on tosi hyvä kyllä. Sieltä löytyy kaikennäköistä muutakin hauskaa. Mutta ei mitään, tämä oli tämmöinen pikku kevennys ja mainospuhe tähän. Syksyllä lähdetään koiran kanssa mettälle ja pistetään sille puhelin tonne, niin saapi sitten jutella sen kanssa, kun soille pistelee menemään ympäri mettiä. Ei mitään, tämmöistä hauskaa.